Chào buổi sáng Mikko, anh uống cà phê nhé. Huomenta Mikko, kahvia. Huomenta Mikko, kahvia. Chào buổi sáng, cảm ơn, cho anh cà phê đen nhé. Huomenta. Joo, kiitos. Musta kahvi. Huomenta. Joo, kiitos. Musta kahvi. Hôm nay mình làm gì với bọn trẻ nhỉ? Mitä me tehdään lasten kanssa tänään? Mitä me tehdään lasten kanssa tänään? Hôm nay thời tiết khá đẹp, hay là mình ra ngoài nhé. Sää on ihan hyvä tänään. Mennäänkö ulos? Sää on ihan hyvä tänään. Mennäänkö ulos? Ý hay đấy. Lumi muốn đi công viên. Joo, hyvä idea. Lumi haluaa mennä puistoon. Joo, hyvä idea. Lumi haluaa mennä puistoon. Công viên nào? Công viên trung tâm lớn à? Mikä puisto? Se iso keskuspuisto. Mikä puisto? Se iso keskuspuisto. Ở đó có chỗ chơi rất tốt cho bọn trẻ. Joo, siellä on hyvä leikkipaikka lapsille. Joo, siellä on hyvä leikkipaikka lapsille. Được, mình mang đồ ăn nhẹ theo nhé. Selvä. Otetaanko eväät mukaan? Selvä. Otetaanko eväät mukaan? Cũng được, họ mình mua kem ở công viên. Voidaan ottaa. Tai ostetaan jäätelöt puistosta. Voidaan ottaa. Tai ostetaan jäätelöt puistosta. Bọn trẻ chắc chắn sẽ thích lắm. Lapset tykkää siitä varmasti. Lapset tykkää siitä varmasti. Thế còn Elias? Thứ bảy nào nó cũng thích ngủ nướng. Entä Elias? Se haluaa aina nukkua pitkään lauantaina. Entä Elias? Se haluaa aina nukkua pitkään lauantaina. Anh sẽ gọi nó dậy, nghe tới kêu là nó sẽ đi ngay thôi. Mä herätän sen. Se tulee kyllä, kun kuulee jäätelöstä. Mä herätän sen. Se tulee kyllä, kun kuulee jäätelöstä. Đúng thế, mấy giờ mình đi? Totta. Milloin lähdetään? Totta. Milloin lähdetään? Sau 10 giờ nhé, để anh uống cà phê xong đã. 10 jälkeen. Mä juon ensin kahvin rauhassa. 10 jälkeen. Mä juon ensin kahvin rauhassa. Được, em thay đồ rồi gọi bọn trẻ dậy. Sopii. Mä pukeudun ja herätän lapset. Sopii. Mä pukeudun ja herätän lapset. Thế nhé, có vẻ sẽ là một ngày vui đây. No niin, kiva päivä tulossa. No niin, kiva päivä tulossa. Huomenta Mikko, kahvia. Huomenta Mikko, kahvia. Chào buổi sáng Mikko, anh uống cà phê nhé. Huomenta. Joo, kiitos. Musta kahvi. Huomenta. Joo, kiitos. Musta kahvi. Chào buổi sáng, cảm ơn, cho anh cà phê đen nhé. Mitä me tehdään lasten kanssa tänään? Mitä me tehdään lasten kanssa tänään? Hôm nay mình làm gì với bọn trẻ nhỉ? Sää on ihan hyvä tänään. Mennäänkö ulos? Sää on ihan hyvä tänään. Mennäänkö ulos? Hôm nay thời tiết khá đẹp, hay là mình ra ngoài nhé. Joo, hyvä idea. Lumi haluaa mennä puistoon. Joo, hyvä idea. Lumi haluaa mennä puistoon. Ý hay đấy.
Lumi muốn đi công viên. Mikä puisto? Se iso keskuspuisto. Mikä puisto? Se iso keskuspuisto. Công viên nào? Công viên trung tâm lớn à? Joo, siellä on hyvä leikkipaikka lapsille. Joo, siellä on hyvä leikkipaikka lapsille. Ừ, ở đó có chỗ chơi rất tốt cho bọn trẻ. Selvä. Otetaanko eväät mukaan? Selvä. Otetaanko eväät mukaan? Được, mình mang đồ ăn nhẹ theo nhé. Voidaan ottaa. Tai ostetaan jäätelöt puistosta. Voidaan ottaa. Tai ostetaan jäätelöt puistosta. Cũng được, hoặc mình mua kem ở công viên. Lapset tykkää siitä varmasti. Lapset tykkää siitä varmasti. Bọn trẻ chắc chắn sẽ thích lắm. Entä Elias? Se haluaa aina nukkua pitkään lauantaina. Entä Elias? Se haluaa aina nukkua pitkään lauantaina. Thế còn Elias, thứ bảy nào nó cũng thích ngủ nướng. Mä herätän sen. Se tulee kyllä, kun kuulee jäätelöstä. Mä herätän sen. Se tulee kyllä, kun kuulee jäätelöstä. Anh sẽ gọi nó dậy, nghe tới kêu là nó sẽ đi ngay thôi. Totta. Milloin lähdetään? Totta. Milloin lähdetään? Đúng thế, mấy giờ mình đi? 10 jälkeen. Mä juon ensin kahvin rauhassa. 10 jälkeen. Mä juon ensin kahvin rauhassa. Sau 10 giờ nhé, để anh uống cà phê xong đã. Sopii. Mä pukeudun ja herätän lapset. Sopii. Mä pukeudun ja herätän lapset. Được, em thay đồ rồi gọi bọn trẻ dậy. No niin, kiva päivä tulossa. No niin, kiva päivä tulossa. Thế nhé, có vẻ sẽ là một ngày vui đây. Huomenta Mikko. Kahvia. Huomenta. Joo, kiitos. Musta kahvi. Mitä me tehdään lasten kanssa tänään? Sää on ihan hyvä tänään. Mennäänkö ulos? Joo, hyvä idea. Lumi haluaa mennä puistoon. Mikä puisto? Se iso keskuspuisto. Joo, siellä on hyvä leikkipaikka lapsille. Selvä. Otetaanko eväät mukaan? Voidaan ottaa. Tai ostetaan jäätelöt puistosta. Lapset tykkää siitä varmasti. Entä Elias? Se haluaa aina nukkua pitkään lauantaina. Mä herätän sen. Se tulee kyllä, kun kuulee jäätelöstä. Totta. Milloin lähdetään? 10 jälkeen. Mä juon ensin kahvin rauhassa. Sopii. Mä pukeudun ja herätän lapset. No niin, kiva päivä tulossa.